Tegelikult ma läksin nende sündmuste jälil, mis siin suvel toimusid ja esialgsed plaanid natukene muutusid, nii et film minus sõltumatu võttis sellise niisuguse natukese poliitilise värvingu. No ja siis ei jäänud midagi muud üle teha, kui minna nende sündmuste kannul ja võtta, fikseerida vähemalt kõik see huvitav, mis Tallinnast sel möödunud aastal suvel toimus. Ja kuna teised minu kolleegid olid parasti hõivatud teiste töödega ja filmidega, siis Tallinn filmi ulatuses oli minul nende filmimiste või selliste võtete tegemiseks niisugune monopoolne seisud, kuna ma olin vaba. Ja noh, veel ääretud televisioonist üks minu kolleeg tegi umbes paralleelselt samal teemal filmi. Aga see andis mulle nagu vabad käed ja ma tundsin, et kui mina ei filmi neid sündmusi, mis möödunud suvel nii Eesti avalikust nagu vapustasid ja määrasid selle aasta isolomu, siis seda keegi teine ei tee ja nii, et ma püüdsin noh, kõik jädustada, mis sel aastal olulist toimus ja siis aasta lõpuks pidi küll film valmis olema, nii et ma novembrikuus pidin võtted katkestama ja siis hakkasin montaažleval vaatama, kuidas seda asja kokku panna ja nii sündiski see film. Ja see on lihtsalt mitte enam kui ilma igasuguste pretensioonid, et ta noh, isiklikule nägemusele, see on lihtsalt niisugune noh, möödunud suve minu jaoks arvates niisugune enam-vähem täielik sündmuste kroonika. Ja nii ongi. Nyt kun koko Eesti kuohuu poliittisesti, tai myös Lohikäärmeen vuosi oli tätä kuohuntaa, asettaako tämmöinen kuohuva poliittinen tilanne dokumenttielokuvan tekijälle jotain erityisiä haasteita? Esimerkiksi sanat moraalinen velvollisuus ja sosiaalinen tilaus. Mitä ne merkitsevät tänä aikana sinulle? Noh, kui inimene ja kodanik, kes ma olen kõigepealt, pärast seda ma olen filmitegija, ma loomulikult elan sellele kaasa ja jälgin kõiki teraselt, kuigi noh, filmitegijana on mul noh, suhteliselt vähe võimalus noh, nendele protsessidele kaasa aidata või isegi neid mõjutada, sest et film ei ole nii operatiivne kui näiteks televisioonisaade, mis suudab mõjutada sündmusi. Sest näiteks ma võin öelda, et see sama möödunud aastane film on alles, oli nüüd meie ekraanidel kinodes, oli, kui ma ei eksi, siis üks paar nädalat tagasi. Nii et natukene on see film juba noh, meie vaataja jaoks antud hetkel vananenud, kui rääkida sellest noh, filmi niisugusest ühiskondlikust mõjust. Ja seetõttu noh, mina enda seisukohta väljendades näen ainult oma eesmärgiks sellist, noh, ma ei tea, jäädustaja või krooniku rolli, muud mitte rohkem. Vuoden 1988 Jyrin päiväksi satoi, ihmiset ja linnut yllättäen, talven paksuin lumi. Horoskoopit eivät ennusta lumisateita. Jos tarkastelemme, mikä osa ennustuksista toteutui, niin kansa oli todella alkanut kokoontua käyttämään tuomiovaltaansa. Helmikuun 24. päivän iltana kaupungin aukioilla ja huhtikuun ensimmäisenä ja toisena päivänä taiteilijaliittojen kokouksessa Toompealla. Viikkoa myöhemmin, melkeinpä television kuvaruudussa, syntyi kansanrintaman aloiteryhmä.
Samoihin aikoihin Viron sosialistisen neuvostotasavallan kommunistisen puolueen johtoelin päätti Karl Vainon johdolla ja perestroikan hengessä luopua rakentamasta Leninin puistotielle suunniteltua pysyvää juhlakoroketta. Johtajat tyytyvät väliaikaiseen korokkeeseen. Kaupunkilaisten suruksi Tallinnan ainoat rullaportaat piti purkaa tänä keväänä. Syy oli arkinen. Ei pystytty hankkimaan paria sataa pientä kumirullaa, joiden varassa laite toimii. Tämä 8000 ruplaa maksanut koneisto, joka toimi vielä olympiapurjehdusten aikaan, ei enää puhu eikä pukahda. Se kuulemma pelotteli asiakkaita. Kesästä tuli kuuma ja poutainen. Jäätelyä riitti, kiitos yksityisyrittelijäisyyden. Muuta makeaa oli niukemmin. Sokeri oli kortilla ja suklaakonvehdit loppuivat joulun mennessä. Karl Vaino, Viron kommunistisen puolueen ensimmäinen sihteeri, on viimeistä kertaa korokkeella. Hän on vallassa vielä 45 päivää tämän jälkeen. Bruno Saulo, ministerineuvoston puheenjohtaja, joutuu syrjään puoli vuotta myöhemmin. Thank you.
Sytäkadun korttelissa jatkui talojen purku täydellä vauhdilla. Tästä tulee kulkemaan Leninin puistotie. Kesäkuun alussa, juuri ennen vanhan kaupungin päiviä, ilmestyi raatihuoneen torille sinimustavalkoinen lippu. Ei ensimmäinen pääsky kesääteen. Lippu liehui torilla vain pari tuntia, sillä Ahto Vellamaa, kommunistisen puolueen Tallinnan kaupunkikomiteasta, vaati ehdottomasti sen poistamista. Kansallisvärit nostettiin kuitenkin kunniaan jo viikon kuluttua korkeimman neuvoston puhemiehistä. Tallinna kodanikud. Meie uhke linn on oma vallide ja tornidega pikkade aegade jooksul teid kui oma lapsi kaitsenud ja nende vallide all nii mõnedki vaendased häbiga koju kõmpima sundinud. Mul on südames häbi, kui pean kuulutama, et tänast Tallinnat peame kaitsema hoopiski tema kodanikude ees. Õigem oleks küll öelda, et kaitsta sihukeste unsakate ees, kes Tallinnasse elupaiga küll saanud, kuid Tallinna kodaniku au ja väärtus teps mitte omaks võtnud ei ole. Just on the vapor, far inside.
Kesän alussa alkoi sitten todella tapahtua. Paikalliset lehdet kirjoittivat siitä myöhemmin näin. Tuollainen kommunistipuolueen johto ei osannut eikä pystynyt vaikuttamaan yhteiskunnalliseen mielialaan, mikä johti väistämättä luottamuspulaan Viron sosialistisen neuvostotasavallan hallituksen kanssa. Uudestoista kesäkuuta oli kommunistisen puolueen täysistunto. Karl Vaino vapautettiin tehtävistään. Hän työskenteli Viron kommunistipuolueessa 40 vuotta, joista 10 vuotta teollistamisviraston johtajana. Siltä ajalta ovat peräisin kaksi virolaisten suurinta huolenaihetta. Viron ulkopuolelta ohjattu teollisuus ja maahanmuuttajat. Näette, kun maito saa ruumi uudelleen. Näette?
partei etteotta mehen, kellele eesti keeles kõneleminen ei ole mitte kurg ja kiinal kohustus. Ma usun, et me oskame seda väärinse pinnan. Tänä kesänä ei edes Viron tärkein kello tiennyt, mitä aikaa näyttää. Kesä oli kuuma, kuten oli luvattu, eikä myynnissä ollut muuta kuin pepsiä. Oli alkanut alkoholin vastaisen kampanjan 4. vuosi. Eteläisistä veljestäsavalloista levisi Viroon uhkapeli. Panokset olivat suuret, 100 ruplaa ja enemmänkin. Pelin lopettamiseksi luotiin Tallinnan milisiin erikoisryhmä. Tallinnan raitiotieliikenne täytti 100 vuotta.
Syntymänsä aikoihin sitä kutsuttiin konikaksi. Samaan aikaan hevosraitiotien kanssa alkoi Viron kouluissa venäjänkielinen opetus ja Saksan keisariksi tuli Wilhelm II. Kauneimmat virolaissyntyiset neidot asuivat tänä vuonna ilmeisesti Tallinnassa, sillä Juryn valitsema Heli Metz kruunataan myöhemmin myös Miss Estoniaksi. Virolainen poliittinen vanki Mart Niklus on vapaa. Takana kaksi vankilakautta Mortman alueella yhteensä 15,5 vuotta. Minun vapahtaminen maapealsesta kõrgust on minun arvates mitte meie valitsuse humaansuse aap, vaid selle eest võlgnen minä eelkõige tänu rahvusvahelisele avalikkusele ja Eesti rahvale. Домом, где нам всем хорошо жить по-домашнему, друг друга понимая и зная.
призывом направлять происходящие в республике процессы и оказывать на них партийное влияние. Относительно митинга, я хочу публично заявить, что такое метод проведения митинга, где выбирают определенные люди, которые выступают, скажут что угодно и спрашивают, кто за, и сами кричат, мы за, это не демократично, и за что мы должны повторять этот митинг. Kuidas kuulda on? Mis mehhanism on selle taga? Et neid hävitatakse, tapetakse, mürgitatakse ja midagi parata ei saa. Põhjus on ametkondlik fasism. Me peame ühinema selleks, et need juhid, kes on eesotsis, kes ei taha kaitsta seda maa, et me need juhid asendaksime. Ja meie esimene võit on juba olemas. Karl Vaino on sunnitud lahkuma. Mina ka olen sunnitud. Terve rida järgmisi mehi. Alates peaministrist praegusest, kes püüab olude sunnil muuta ja kaasa tulla, me ei usu tema siiruses. Püütakse ikkagi edasi ajada tülli erinevaid rahvusi ja jätkata seda joont, mida tegi Karl Vaino, et ta ühed rahvusgruppid hoidis teistest täielikult laus ja selle tõttu on kerge üksteisele neid vastandud. See on nüüd nende viimane šants ja püüd Eestimaal seda uuendusliikumist ja meie ärkamisaega muuta. Nii et meie loosung on rohelised kõikidest rahvustest ühinege. Kõige hea! Ortodoksinen kirkko juhli elokuussa Tallinnassa kristinuskon 1000 vuotta Venäjällä. Seppeleen laski metropoliitta Aleksius. Siviiliasuinen mies on Rein Ristlaan, puolueen entinen pääideologi, nyt
uskon asioista vastaava virkamies. Täna võib öelda niimoodi, et ajaloo muunutajatel ja TASSi ja etta ametlikil informaatoritel oma valedega ei õnnestunud Eesti rahvast tõe ja õigluse teelt kõrvale juhtida. Aasta jooksul on läbitud uskumatu tee. Keegi meist ei oleks osanud seda loota. Ja see näitab ainult ühte, et Eesti rahvas oli tõe ja õigluse küsimuste lahendamiseks saanud üliküpseks. Ja täis tunnustus kuulub selle eest Eesti rahval endale, tema eetilisele tasemele, tema poliitilisele kultuurile, mis näitab, et tõepoolest ta on täielikuks iseseisvuseks küps. Syyskuun ensimmäisenä päivänä 1988 Tallinnassa aloitti ensimmäisen luokan 6200 lasta. Heistä 3700 meni venäläiseen kouluun. On lõppemas viimase poolsajandi joovastavaim suvi Eestimaal. Oleme taas saanud ise endiks. Me ei ole enam niinimetatud kohalik põhirahvusest elanikkond, vaid me oleme jälle eestlased. Täna me aga elame veel lõppeva suve õnnestavas vabaduse joovastuses ja ma ei ole nõus nendega, kelle arvates me pole midagi erilist saavutanud. Me saime palju ja väga olulist. Üleeile kuulsime Vaino Väljase vahendusel esimest korda Eestima kommunistlikult parteilt selliseid sõnu, mis ei ole vastuolus meie rahva soovide ja lootustega. Ja mingu mööda kas või tuhat talve, me jaksame ära oodata selle tähthetke. Üks kord me heiskame ka Pika Hermanni torni sinimustvalge lipu. Üks kord me võidame nii kui nii.
Eesti endaasta vabastamise küsimuses. Küll on selgunud, et Eesti NSV võimud selleks ei ole pädevad ja et asja selgust luua, oligi mõeldud tänane koosolek. Siiamaani me ei ole saanud ühtegi konkreetset seisukohta. Millal vabastatakse enda arstu ja miks seda üldse nii kaua kinni peetakse? Vabadus enda arstule! Lugupeetud kaasmaalased, austatud külalised. Aegajalt on tunne, et süda lõhkeb. Rõõmust, et elad. Ja vahel tõmbab süda pitsitavalt kokku. Valust, et mis elu see on. Kuhu me oleme lasknud tal minna? Mis salata, mõnikord tekib ka viha. Võimetusest, et kui vähe õnnestub ära teha, muuta. Esimest korda on rahvarinne silmitsi iseendaga. Täna ja homme näeme me end just nagu peeglist, mis nägu me õieti oleme. Selles seisneb rahvakongressi tähendus meile enestele. Suur on tänase päeva tähendus ka Eesti rahvale, Eestima rahvale, kes tahab teada, kui võrd ning kui otsustavalt rahvarinna kajastab ja kaitseb tema huvisid. Rein Veidemann sanoi kansanrintaman perustamiskokouksessa lokakuun alkupäivinä, että tätä aikaa voi kutsua ohjelmien julistuksen ajaksi. Viromaan ongelmia käsitteleviä dokumentteja, kuten muotisana kuuluu, äänestettiin ja hyväksyttiin noin parikymmentä. 3000 kokousvaltuutettua kaupunkihallissa ja kansahallin ulkopuolella toivoi, ettei ohjelmien programmien julistuksen aika koskaan muuttuisi pogromien ajaksi. Bertolt Brecht on öelnud, kes ära minna võivad, mingu minema. Ei maksa paluda, et nad jääksid. Jääma peavad ainult need, kes ei või ära minna. Kuidas saab kinni pidada seda, kes või ka ära minna? Inimesed, kes on kitsikuses, ei suuda kedagi kinni pidada. Aga ka headel aegadel ei maksa kinni pidada seda, kes ära või minna, sest võivad tulla halvad ajad. Meiega koos lähevad võitlusse ainult need, kes on hädas, nagu meie.
помещении ледовой арены. Приглашаем всех на ледовую арену. Kesän edetessä vihreiden liike sai yhä sellemmän muodon. Taistelu Neidonhiuspuista ja Sytäkadusta laajeni koko kaupunkisuunnittelua koskevaksi riidaksi. Minne tulee uusi oopperatalo? Ja miten käy korttelin jäävien talojen, sitä emme vielä tiedä. Ja meie noorsoole selline, mis leiab jälgimist põlvest põlve edasi nii kaua, kui sellel maal on meie rahvas, aga see rahvas on, oli ja jääb siia igaves. Selle eesmärgi poole.
Kaupunkilaisen viina- ja ruokahuolet lievittyvät hänen täyttäessään 50 vuotta. Silloin ja siitä aina 5 vuoden välein merkkipäivinä saa ostaa erikoiskansalaisen erikoiskaupasta meetwurstia, purkkimaitoa, purkkiherneitä ja ketsuppia. Toisinaan jotain muutakin, ja kaiken lisäksi monta kymmentä pulloa viinaa, konjakkia tai viiniä, jos niitä on saatavilla sillä hetkellä. Bensiinin osalta tilanne oli vaikeampi tänä syksynä. Sodan jälkeisinä vuosina ei ole koskaan ollut näin pitkiä bensiinijonoja. Syksyyn 1988 mennessä oli perestroika edennyt niin pitkälle, että näiden raunioiden syntymistä puitiin lähes julkisesti. Raunioiden kaivaminen aloitettiin jo 2,5 vuotta sitten. Kannattaa miettiä, mitä kaikkea maailmassa on tänä aikana ehditty rakentaa valmiin. Vanhaa kunnon palashotellia alkoivat restauroida suomalaiset. Heiltä työ sujuu hiukan nopeammin, joten Tallinna voi luottaa saavansa ensimmäisen 5 tähden hotellin. Voimme päättää elokuvamme tähän toisenlaiseen paraatiin, vaikka vuosi ei olekaan vielä päättynyt. Parissa viikossa Virossa koottiin 862 000 allekirjoitusta Neuvostoliiton perustuslakiehdotusta vastaan.
16. marraskuuta kokoontui Viron sosialistisen neuvostotasavallan korkein neuvosto ylimääräiseen istuntoon, jossa hyväksyttiin oman maan perustuslain korjaukset ja itsemääräämisoikeusjulistus. Ne tosin julistettiin myöhemmin Moskovassa mitättömiksi, mutta kuten horoskoopissakin ennustettiin, elämä menee eteenpäin.